Mahtaakohan kuningas ottaa meidät vastaan? Hänen on pakko, ei siinä muukaan auta. Minä soitin Jordanille, joka työskentelee lähetystössämme. Hän on hoitanut kaikki järjestelyt. Hei siellä! Pääsykielletty, kuuletteko? Meillä on erittäin tärkeää asiaa kuninkaalle. Eikä tavallisilla kansalaisilla ole pääsyä kuninkaan luokse. Haluamme myös ministereiden luokse. Hulluko sinä olet? Luuletko sinä ankka paha, että se noin vain on mahdollista? Kyllä vain. Kaksoismaa on nyt hädässä. Mitä vielä? Mitä sinä viululiekka tiedät tämän maan hädästä? Ja minähän menen. Hei takaisin! Hei takaisin! Tämähän on hävytön. Kerta kaikkiaan. Alfred! Alfred! Sattuiko sinuun? Ei mitään hätää, isä. Kerta kaikkiaan törkeä. Sairaat eivät voi odottaa enää. Ei, älä mene. Sinun voi käydä huonosti. Sovitaan, että te odotatte täällä ja minä käyn yksin tapaamassa hänen majesteettiaan. Katoa, katoa. Hei, huomasitko? Kyllä siellä. Miten niin et tiedä? Justinhan sen näit. Sikäli kun minä mitään näin. Taikaviulullahan voi tehdä muitakin temppuja kuin vain hävittää viruksen. Vai mitä? Totta. Osaakin olla vimmatunmoinen satakuussa. Voiko tosiaan parta mennä näin toivottomaan takkuun ihan itsestään? No jos kerran paran omistaja niin väittää, niin pitähän siihen uskoa. Älkä nyt jorisko joutavia siinä vaan set, mikä takut niin nopeasti kuin kykenette. Teidän majesteettinne pysyy vain rauhallisena. Kuinka tässä muka voi rauhallisena pysyä? En minä jaksa tässä istua. Toimikaa! Vähän kärsivällisyyttä vielä, majesteetti. Me 12 ministeriä ojomme partanne niin sukkelasti kuin ikinä pystymme. Koettakaa nyt pysyä aloillanne. Ai, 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 ai. Hetkinen vain, tämä on ihan kohta selvä. Apua minä kestäenä! Pienen pieni hetki vielä. Lopettakaa! Majesteetti! No nyt se on päätetty! Minun partani ei enää kosketa! Mitä roikutko sinä siinä edelleen? Anteeksi vain, mutta teidän partani on hirttynyt kaulani ympärille. Ai, ai! Sattuu. Tuokaa sakset. Hei, toisiko joku sakset? Sakset? Mitä te saksilla leikkaatte? Minun partani tietä ainakaan koske. Ette leikkaa sitä karvan karvaa. En leikkaa, majesteetti. Älä liiku! Au, au, au! Älä rimpuile! Majesteetti! Ai, minä kuristun tähän partaan! Hiljaa! Teidän majesteettinne, minä pystyn selvittämään teidän partanne niin, ettei se koske tipan tippaa. Kuka sinä olet? Minun nimeni on Alfred Jodokus Kvack. Päästän teidät pälkähästä, majesteetti. Odottakaapa hetkinen. Mitä ihmettä? Tämä on ihmeellistä, mutta kerrohan pikku taikuri, kuinka sinä pääset sisään. Se vasta ihme juttu onkin.
Voin kertoa teille ja näille 12 viisaalle ministerille tässä ympärillä, että minä tiedän, kuinka sitkovirukset tuhotaan. Sitkoviruksetko? Olkaa kiltti ja uskokaa. Tässä viulussa on taikavoima. Näittehän juuri itsekin, kuinka suoristin teidän partanne niin, ettei se tehnyt ollenkaan kipeää. Niin teit, mutta sitkovirusta ei ole kyennyt kukaan vielä tuhoamaan. Ei edes kuulu von Pallas vesimaasta. Minäpäs kykenen. Professori von Pallas voi todistaa sen. Hänkö todistaa sen? Niin, kun hän vain ensin pääsee sisään palatsiin. Hän odottaa tuolla ulkopuolella lupaanne. Jos todella tuhoat sitkoviruksen, minä lupaan täyttää sinun jokaisen toiveesi. Minulla on vain yksi ainoa toivomus. Mikä se on? Jos minä pystyn hävittämään sitkotaudin kaksoismaasta, pyydän, että te lähetätte puolet pohjoisen tavaroista köyhään etelään. Miksi? Haluan, että poistatte sen eriarvoisuuden, jonka takia kansa sairastui maanne eteläosassa. Mitä puhuu? Vai haluatteko olla tekemättä mitään ja antaa kaikkien koko valtakunnassa sairastua sitkotautiin? Mikä on vastaus? Mitä te aiotte tehdä?